housuhameet, niin ne on peruja samurai. Samurait käyttävät näitä estääkseen vastustajaa huomaamaan, mihin he lähtevät liikkeelle. Mihin päin mä lähden liikkeelle? No sinua kohti tietysti. No niin. Ja jos sulla on muuta kysyttävää, niin kysy. Mä en kohta muista mitään. Kyllä mä sen verran vielä tosiaan kysyn, että mihin niin aikido perustuu ja miksi sulla on muuten tumman sininen vai onko sulla mustahainen liha? No joo, sehän ei koskaan pääse likaantumaan, koska mehän puhdistetaan sitä tuossa tatamilla. Näitä käytetään mustia sekä sinisiä, näitä pakamia ja se on ihan värisilmästä kiinni. Mulla on harmaat silmät, niin siihen mahtuu paremmin sininen hakama kuin musta. Se on näin tarkkaan. Ja tässä nyt meidän aikidokoita alkulämmittelyt on tehty, niin kuin meillä aina tehdään tämmöinen 10-15 minuuttia alkulämmittelyä. Tällä hetkellä sitten harjoitellaan noita ukemieitä, pieniä ukemieitä matalalla, äänettömästi, ettei taakse. Historiasta sen verran, että aikidohan perustettiin Japanissa 1900-luvun alkupuolella. Herra nimeltä Morihei Ueshiba kehitti tämän muista pudolajeista, joita hän harrasti. Ja hän halusi sellaisen pudolajin, jossa vastustajaa ei koskaan vahingoita tarkoituksellisesti. Aikidossa edetään rauhan asialla ja kaikista treeneistä erotaan ystäviä. Koska lajissa ei kilpailla, niin meillä ei tule sellaista kilpailutilannetta, että huomenna mä näytän. Ei, vaan me treenaamme ja käytetään vastustajan voimaa hyväksi. Pikkasen tuollaiseen spiraaliliikkeeseen me saadaan horjutettua, niin silloin on helppoa. Ja nyt sitten tästä jatketaan sillä tavalla, että tehdään vielä näitä ukemeita. Meidän puheenjohtaja Topikos Jukemi. Ja ei pahemmin vammautunut kumpikaan, että kyllä tää tästä lähtee menemään. Ja kohta mennään sitten näihin peruskurssitekniikoihin hetken näiden ukemien jälkeen. Ja tämä meidän seuramme Akari on perustettu Pikkulassa 1998, että lähestymme teini-ikää. Meillä harjoittelijoista teini-ikäisiä on noin 1/3, mutta heitä oli vaikea saada kaiken näköisten koulukiireiden jälkeen tähän mukaan. Meillä on hieman vanhempaa joukkoa mukana, paitsi Markus. Markus on alle 20, eikö ole? On jo. Ja me harjoittelemme tuossa Rio Sport Centerissä 6 päivänä viikossa. Peruskursseja meillä järjestetään syksyisin, elo-syyskuun vaihteessa ja sitten keväällä tammikuun alussa. Peruskurssi kestää noin 3 kuukautta, jonka jälkeen ensimmäinen tasokoe, työkoe, jossa sitten testataan, kuinka hyvin on asiansa oppinut. Meillä on hyvin pätevät kurssia käyttävät opettajat ja meillä voi treenata isot ja pienet, nuoret ja vanhat, lihavat, tämmöiset ja oikeimmat. Kaikki voi treenata kentässä. Meillä on myöskin näytöksissä, joskus harjoitellaan sillä tavalla, että meillä on tuommoinen 130-senttinen, 125-senttinen juniori, tuommoisen 180-senttinen kanssa ja kaikki toimii ihan hyvin, koska se junnukin jo osaa käyttää tuon aikuisen mahtavaa voimaa hyväksi. Ja tästä sitten huomattu pientä spiraalinomaista liikettä näissä peruskurssitekniikoissa. Pieni horjutus ja sen jälkeen uke, joka hyökkää, niin saadaan tuonne alas. Meillä hyvin usein nämä tekniikat päättyy joko tuollaiseen hallintaotteeseen, lukkoon tai ukemiin. Treenissä
treenissä toimitaan sillä tavalla, että meillä tämä pojassa kun Mika, joka nostaa kätensä ylös nyt, niin hän on tässä niin tämmöisenä opettajana näyttää, miten tekniikka tehdään. Sen jälkeen tekniikkaa harjoitellaan ja opettaja käy aina välillä hieman korjailemassa, että näin voisi tehdä myöskin. Tässä vaihdettiin nyt arjaa ja sitten lähdetään harjoittelemaan näitä peruskurssitekniikoita. Ikkiota. Ja meillä tekniikat on kaikki japaninkielisiä. Tämä on siitä hyvä kurssi, että meillä sitten oppii japaniakin, ainakin muutaman sanan. Minäkin olen oppinut paljon japanilaisia sanoja, en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta tehdään sillä tavalla kuin sanotaan ja hyvin menee. Ja sitten mennään hieman pidemmälle Sihonakeen, eli tuommoinen taivas maaheitto, mennään ylös alas. Näin meillä on hyvin paljon, liikutaan ylöspäin, alaspäin ja käytetään polvia. Harvemmin kumarrutaan tekemään, eikä käsillä tehdä oikeastaan mitään, vaan vartalo siirtää vastustajan toiseen päin. Sihonakissa voidaan sitten tehdä tuo heitto hieman nopeammin, voimakkaammin. Ja sehän on hyvin pehmeä tuo tatami. Se on 4 senttiä paksu. Ja antaa ainakin 3 milliä myöten tuossa, että ei siinä mitään isompaa varaa ole. Mutta meilläkin, eli kun kaikissa pudolaisissa tuosta jo aiemmin todettiin, harjoitellaan lukemeita. Jokaisessa harjoituksessa on jokaisessa treenitapahtumassa on lukemiosuus eteen tai taaksepäin, kovaa tai vähemmän kovaa, rauhallisesti tai vähemmän rauhallisesti. Aivan kovien kykyjen liikaa. Aikidon perustaja Morihei Uesaka sanoi aikoinaan, että aikidossa ei kilpailla, koska häviö synnyttää aina uuden taistelun. Sen takia meidän ei kilpailla, ettei tule tällaista. Mutta meidän on nyt pakko olla parempi kuin tuo toinen. Tämä on erinomainen kuntolaji. Mä aloitin tämän mitään tästä aikaa. Se oli silloin 12-13 vuotta sitten. Ja väittäisin, että ei kunto välttämättä ole parantunut, mutta sen heikkeneminen on hidasta. Ja tämä on hyvin tärkeää olisi meille, että pystytään liikkumaan pitkään ja vielä sen jälkeen vähän. Haluan kertoa, että mä juttelin tänään Vantaan liikuntatoimenjohtajan Veli-Matti Kallislahden kanssa ja meillä lyötiin 2 kertaa päätä yhteen ja heti välähti. Me Akari täällä Itä-Vantaalla ja Vantaan kaupunki me rupeaa suunnittelemaan tällaista seniori-aikidoa, johon sitten pääsee tämmöisen meikäläisen ikäisenkin mukaan ihan hyvin. Ja se tulee olemaan sitten mullakin seuraavan 60 vuoden teema minulla, että mä oon täällä mukana. En ehkä itse 60 vuotta, mutta katsotaan mitä me saadaan aikaan. Nainen, heikompi astia, pystyy viemään tuollaista suht totevassa kunnossa olevaa Mikaa mennen tulleen. Jaana on harjoitellut aikidoa pari vuotta meillä tässä Akarissa ja hänestä tulee meidän seuraava en sano vielä mikä, mutta aika vahva nainen. Minun kanssa tulee itse tulla meidän aikidoa harrastaa. Kyllä tämä näyttää mielenkiintoiselta ja varmasti kuntoa vaativalta. Itse, että olisi kiva heitellä. Eikä tämä sitä tarkoita ja missään tapauksessa ei niin kuin aliarvion lajia.
nyt vaan heitämään roskisti, kun olen niin sivistymätön, että tunne lajia ollenkaan, enkä halunnut aliarvioida tuota asuakaan. Se on muuten erittäin mielenkiintoinen. Saanko sitä vähän niin kuin avata, mistä kaikista se niin kuin koostuu? Siis se on housut. Ja mistä näitä sitten saa tuolta? Nämä pitää ansaita, ei näitä saa. Täytyy saavuttaa tietty taso, että tällaisen voi hankkia. Ja Hakamassa on 7 vekkiä. Ja jokainen vekki tarkoittaa yhtä hyvettä, joka tämän Hakaman kantajalla on. Hakaman kantajalla on 7 hyvettä, mutta enemmän on. En kerro, mitkä ne on. Mutta ne löytyy sitten, ne hyveet löytyvät siinä vaiheessa, kun aikido on tarvitse kauan harrastamassa. Hyveiden ja pahjoiden summaan on vakio. En tiedä kummalla on enemmän hakamallisella naisella vai hakamallisella miehellä näitä hyveitä. Ja nyt sitten tässä mennään tämmöistä vapaampaa harjoittelua erilaisista hyökkäysmuodoista. Liikutaan ja se on sitten hieman pitemmän menneiden harjoittelua tämä. Ai hitsi, kun on ja ei tässä mitään taukoa tule, mutta mä jätän ton mikin hetki pois. Me rupeamme lopettelemaan, mutta tuossa Mika vielä, otetaan vielä tämmöinen loppulämmittely, Svarivassa kukkio, huotaan hengitysharjoitus. Kaikki tekniikat perustuvat siihen, että hengitellään sisään ja ulos. Sen jälkeen kun olette hengitellen sisään ja ulos, tulkaa tuohon meidän standille katsomaan 6-minuuttinen demo ja ottakaa siitä mukaan meistä tietoa ja ilmoittautukaa syksyllä peruskurssille. Katsotaan vielä 37 sekuntia tätä Svarivarmaa kopiota. Joo, aikidossa lopulta ei ole kyse vastustajan voittamisesta, vaan itsensä voittamisesta. Että löytää itsensä ja akarilaiset kiittävät teitä ja nähdään taas. Kiitoksia työstä, kiitoksia. Me kiitämme myös äärimmäisen mielenkiintoista ja kiehtovaa itämaisten lajien harrastaminen. Ja niin kuin nähdään tuosta esityksestä, niin ei siinä käy kuolematen, vaikka voisi kuvitella. Se on hyvin hellä totteet näköjään ja ihan tosissaan kyllä kiinnostaa. Se on vaan tää aika pula aina, mutta hyvät ystävät, teillä on nyt hyvät